Täällähän meillä on tänään taas yksi lempiaiheistani. Vaha vai pinnote? Niin mä näytän nyt tällä videolla, miten paljon vaikeampaa levittää pinnotetta kuin vahaa. Ja sit mä lopuksi kerron vielä ne erot tämän prosessin jälkeen. Aloitetaan tutusta turvallisesta vahasta. Tietenkin auto on nyt pesty ja piet poistettu, raudat poistettu. Sitten sen jälkeen poistetaan rasva. Tämä ei ole vahauksessa aivan täysin välttämätön prosessi, mutta se kuitenkin parantaa sitten taas sitä lopputulosta ja tarttuvuutta. Nyt sulla on tässä tietenkin eri liina tai joku levitin tai joku, niin sit saatat täältä näin vahaa vähäsen siihen niittes ja sitten läästitään pinnalle. Sitten pyyhitään ylimääräiset pois. Valmis. Seuraavana meillä on pinnoite. Aloitetaan samalla rasvanpoistolla. Tämä on sitten taas pinnottamisessa semmonen prosessi, mitä ei voi skipata. Niin ei voi. Sitten avataan pinnoitepurkki, laitetaan sitä levittimeen. Mulla ei ole sitä blokkia nyt tässä näin, koska hankala pinta, mutta tässä pitäisi olla myös semmoinen. Mutta sitten vaan levitetään. Näin. Noin. Sitten tästä seurataan, kun alkaa tulee semmoista ihan niin kuin semmoista mini kuplaa. Se riippuu tietenkin ympäristön kosteusprosenteista ja lämpötilasta ja kaikesta semmosesta, mutta sitten kun se menee tommoseksi, tuommoiseksi, näet se tuossa tommosia kuplia, niin sitten vaan pyyhkästään pois ja katsotaan, että ei jää mitään semmosia rantuja ja se on valmis. Pinnoitteesta riippuu, että haluuko se kuivua 5 tuntia, 6 tuntia, 8 tuntia, 12 tuntia, mutta se lukee aina ohjeessa. Eli suomeksi pinnoittaminen ei ole oikeastaan yhtään sen työlämpi prosessi. Tässä on oikeastaan ainoa se, että on tarkkaa katsoa sitten taas se pyyhkimisaika. Sellainen, että sä et pysty levittämään tuota koko autoa, odottaa ja sit vasta pyyhkii. Että se on sitten pieniä alueita kerrallaan. Mutta toki suurin osa vahoista, jos sä teet sen saman asian, että sä vaan levität koko autoa, odotat ja pyyhit, niin ei sekään välttämättä ole sitten siihen kauhean mukava juttu. Toki tämän kanssa niin pääsee irvistelyn kanssa ja kauhealla hinkkaamisella, mutta tämä pitää sitten myllyttää tai vesihio pois. Eli loppupeleissä työstöprosessissa ei ole juurikaan eroa. Sanoisin, että jopa ihan yhtä nopeita tai hitaita. Mutta se mikä näissä sitten taas on erona. Sä menet yhden kerran johonkin harjoittamaan konepesuun, heität liukkariin päälle, niin tää on pois. Saatat kerran tuolta astiakaapista fairia peset auton, sillä se on pois. Kesto tällä noin muutenkin, tietenkin valmistajasta ja vahasta riippuen, on ihan maks vuosi. Sitten tällä puolella taas, niin sä oot tän nyt kerran tehnyt. Kyseisellä pinnotteella sä saat 3 vuodeksi pysymään tämän auton pinnalla. Sä et käytännössä pysty pesemään tätä pois. Käytännössä siksi, koska pH-sieto tässäkin oli 1-12. Eli käytännön tasolla, jos sä pistät maailman tydintä happoa raakana pinnalle, niin kyllä sä sit voit pestä sen pois. Siis lähtökohtaisesti niin kuin kaikki normaalit pienpoistot ja kaikennäköiset fairit ja kaikki tämmöiset, niin niistä se ei lähde. Plus sitten, etenkin jos sulla on punaista, sinistä, mustaa autoa, niin sitten taas pinnotteet tuo oikeasti sitä UV-suojaa. Vaha, niin tässä on hyvinkin tiivistetty nyt se syy, minkä takia mä näen itse vahat hyvin vanhanaikaisena ja menneen talven lumina, kun sitten taas nykyään on myös kestopinnotteita.